Onpa mukava olla taas yhdessä. Mitä ihmettä nyt tapahtuu? Toinen Barbapapa. Ei, vaan Barbamama. Tervehdys. Tervepä vaan. Barbapapa ja Barbamama menivät naimisiin. Ja eräänä päivänä he saavat liudan jälkeläisiä. Barbapapat hautaavat punansa maahan samaan tapaan kuin kilpikonnat. Lapset liikkivät pihassa eräänä kauniina iltapäivänä. Yhtäkkiä. Oi! Oi! Tulkaa katsomaan! Barbapienet kuoriutuvat! Onpahan kaunis! Barbapieniä oli yhteensä 7. Voi rakas Barbapapa, tähän voi sanoa vain yhden asian. Onnittelut!